niin työtä on ollut aika kauan. Ja mä pääsin työkyvyttömyyseläkkeelle. Niin mulla alkoi sitten tulla sitä ylipainoa sen kerrostalossa ja siinä on portaat. Ja mä sitten sain tämmösen jalkani kipeäksi, kun mulla oli leikattu nuorena nilkka. Ja akillesjänne on ollut silloin kipeä nuorena. Joku mä en ollut, onko mä 25-vuotias ollut. Ja se nyt on vaivannut sitten. No niin, eläkkeellä koko ajan. Varmaan 10 vuotta jo. Kun se on leikattu ihan 25-vuotiaana vain. Siellä on tommonen ilkan takana. Akillesjänne. Sanoja vaan, että mä niinku muistaisin.